astuu Svetlana Rönkkö. Mahtavaa. Tervetuloa. Mitä aiot Svetlana meille tänään esittää? No minä olen taikurin apulainen, kuten huomaat. Minä olen ostanut itselleni taikurin. Mahtavaa. Kyllä. Kekepulliainen, upea mies. Kerrassaan. Eli taikuus on siis sun talentti. No minun talenttini itse asiassa on se, että minä pystyn nielemään 17 syöniidikapselia kerralla. Mutta se olisi ollut ehkä vähemmän näyttävää. Ymmärrän. Kyllä, ellei olisi tullut sitten varpusparvi, en tiedä. No mutta, upeaa. No niin, laitetaan show käyntiin. Hyvä yleisö, Svetlana Rönkkö ja Keke Pulliainen. Musiikkia, tavarit! No niin, hyvä yleisö. Ensin me näytämme teille pieni esileikki. Hyvä Keke, mitähän kaivaa liina? Mitä siitä tulee? Jännittävää, upeaa. Siinä se on. Keken taikakalu, kyllä. Olemme valmiit varsinaisen vaarallisen aktiin, hyvät ystävät. Tässä se on pystysahaus. Tämä on vähän tuhma ehkä, en tiedä. Pitää ottaa aivan kenkät pois. Tänä iltana minä en tule kaapista, vaan minä menen kaappiin, kyllä. Täällä ollaan, ystävät toverit. Jännittävää, kyllä. Oi kauhistus. Mitä tapahtuu, Keke? No niin. Oi, nyt minä nomaran. Mihin minä menen? Keke, selkäraka katkeaa. Ai, ai, ai. Upea. Oi kauhistus. Apua, oi oi, kyllä. Minun mieheni Jouko haluaisi joka ilta sahata minua. Kyllä, Joukossa tuhmus tiivistyy, kyllä. Siinähän on upea venäläinen kokonainen nainen. Kuule siinä tuhma poika. Meillä on vielä Keken kanssa loppukliimaksi, nimittäin poliittinen temppu. Hyvät uleisot, me taikomme teille rauhan kyyhky, kyllä. No niin, Keke ruiki vähän, ole hyvä. Noinhan ruikki, ehkä vähän tuhma, en tiedä. Kyllä, sitten pistetään vähän pöhinää tötterön, kyllä. No niin, ole hyvä, sytytä minut Keke. Oi! Upeaa! Oi, se pyristele vielä! Se pyristele! Oi! Mitä on tapahtunut? Rauhan kyyhky, ehkä se lensi Ukrainan ilmatilan halki, en tiedä. Voi, että se on hyvin kypsynyt. Rakat ihmiset, rakastakaa enemmän, se nousee kuin phoenix-lintu. Make love, not war! Ystävä! Yes. Yes. Svetlana Rönkkö. Upea. Sitten kuunnellaan tuomareiden kommentit. Kuunnellaan. Yes, yes, make love. I love love making. Yeah, I'm a love maker myself, you know. And that's magic. Yeah. Mitä hän sanoo? Hän tykkäsi oikein paljon. Okei, kyllä. Mä en ole yleensä tällaisen auktoritatiivisen sirkuspelleilyn kohderyhmää, mutta halusin vaan sanoa, että helppoa sun sahata ihminen kahtiin. Mä osaan repiä ihmisen kahtia verbaalisesti radiossa. Siis upea. Mähän olin paikalla, kun taikuus keksittiin. Se tapahtui mun buduaarissa, joka tunnetaan nykyään nimellä Stonehenge. Ja nyt on pakko sanoa, että kuulkaa, tämä nainen on todellinen menestyjä. Mä tiedän, mitä se vaatii, koska itsekin tulin tänne rajan takaa. Oi, upeaa. Upeaa. Kiitos. Kiitoksia tuomarit. Kiitoksia Svetlana Rönkkö ja Keke Pulliainen. Rauha ihmiset.